Tervetuloa ensimmäisen videon. Maisa eli mun sisko ja mä Nippa pelaamme Robloxissa Dorsia. Mennäänkö? Joo! Tää peli sisältää kovia ääniä, niin kannattaa varoa, ettei oo volume täysillä. No niin, mennään. No niin, onko sulla rahaa? Ei oo mihinkään. Okei, nyt. Mä löysin ehkä. Löysit sä? No, nyt Okei. Tuossa on semmonen peli, me läpäistiin jo hotelli, niin siinä on semmonen hirviö, joka tulee ja sitä pitää mennä kaapin piirissä. Ja kyllä voi tehdä, se on sitä piirissä. Okei, onko sä valmis? Okei, no niin. Mä kuulin ton se nauraan täällä. Missä? Tossa, mä heitän sen. Mä ois ihan... Sori. Pimeet. No. Tuo. Siis, täällä tulee vasta toi pakomeno ihan sika pitkälle. Tää oottaa. Noniin, mennä. Musta on lippu, enkä mä päässyt sieltä tarpeeksi nopeasti pois. Tuu sä. Joo. Vedetään ensin tänne. Joo. Mullakas mais. No. Mä voin kuvaa sillä ja mun mikki on siellä aivan pehmeä. Mulla nykäs. Tuuks. Missä sä jäit? Missä sä oot? Mä en tiedä minne pitää mennä. Noniin, mennä tuossa. Nyt tulee Jeesus. Ja nyt kun tulee tuolta alhaas, että se on Jeesus. Ai joo. Mä en näyttänyt kameralle. Videolle ei tullut se. Mä sain saksa. Se on se siellä. Voinko nyt saa? Nyt se tulee. Mä oon aina läpällä. Nyt se tulee sieltä. Mä voin laittaa kuvan nyt. Joo, mä editoin se siihen. Se on semmonen mitä tulee vaan. En mä tiedä. Keskeltä kai, joo. Joo, tää on sellainen, joka tulee estää sestaa. Reput! Tänne. Ei vittää. Tääkin on. Äkkiä. Ai! Mä kuolin! Das war ein Befehl! Der Angriff Steyrs war ein Befehl! Mä seuraan sua. Joo, en oo todellakaan hyvä Dorsis. Juuri pääsin testaan hotelliin. Okei. No niin. Nyt me jatkan. Okei. Toi on tommonen ihan sitä ärsytä oli jo joku mistä ei. Onks täällä kaappi? Mä en halua kaappi. Ei jos on
Tää on tämmönen tyyppi, jota tulee hotellissakin. Tää on sopea, että se kuulee niistä kantsiin näkyy. Eli, oota, onks tää oikein ovi, jos on nimi? Okei, bye! Tää on tämmönen, että tulee sit vähän niinku boss fightti kakkonen, ei oo se viikko. Noniin! Mulla ei oo kaveri auttamassa, tää ei lähde mun päästä. Tää on tämmönen ihana pikkunen, mut saattaa aika paljon helteä ja siihen katsii heikään lästekköä. Mitä itse just tullu Rush? Se nimen Rush. Pakojuoksu. Se on sellainen limainen ihminen, jolla on yksi silmä. Niin sen nimi on Seek. Joo. Okei. Joo, siihen sä kuolit. Tää on niinku tosi... Hei! Ei se voi tulla! Mä luulen, että melkein. Joo, on sellainen silmä. Nyt! Sitä ei saa katsoa tai muuten lähtee paljon helposti. Niin. 31 ovi jo. 32. Tänne huone. Olkaa hengittämättä. Pah. Hei, tossa oli laastari. Mikä sen nimi on? 33. Ei se on 34. Ja tässä on myös näitä ärsyttäviä ovi-juttuja. On paljon ovivaihtoehtoja. Ja sit joskus se niinku suttaantuu se oikein numero ja se ei muista miten se on. It's so complicated. Mä en muista. Mut mä en tiedä kuoleks mä. Se oli Mä en oo... Ei! Mitä ovi se on? Sen on pakko olla 37. Mä en ihan... Toi sattu. Jos mä joudun vielä yhteen väärään oveen, niin mä oon koko ajan. Missä on pst? Meillähän on se glitchi, mut ehkä se on nyt huono tehdä tuossa. Mitä se ovi on? Toi on väärä ainakin. Tää on oikein. Mun on pakko saada jostain helttiä. Mä en pysy enää paljon elossa, jos mä oon täällä. Tuolta voi saada. Toivotaan parhaamme. Siellä heltti. Yksi ei paljon auta, mutta... Nyt tulee nelttyt. Oikeasti tarvisin sitä ylikaituksesta. Sieltä tuli. Toi ääni, toi on aina creepy. Nyt tulee se ottakaa tätä. Aika creepy, it's me.
Joo. Mun sisko on melkein päässyt tän, mutta se kuoli semmoseen ihan viimeisen kohtaan. Se oli varmaan sitä, että mä saisin 200 ovea. Sieltä kohta tippuu se silmä. Kattokaa ja oppikaa. Se toi muro oli niin fake. Joo. Nyt ei vahingossa vaihda väärin. Nyt tulee tosi hyvä kohta. Kohta tulee iso. Näitä varmaan ne pikkuset hämähätti katolta. Nyt tulee isompi versio. Se on paljon. Niin, ne on tosi creepy. Kuningatar 2 jotain samanlaista. Pitää juosta täysin sen, laittaa toi nappa. Sitten sun pitää löytää koneita, miksi koneet aina näkyy tämmöisiä. On numerot, jotka vieressä laittaa sen. Tarvii vähän matikkapäätä tähän. Niin, siellä on myös, että sun pitää jotain niitä laittaa. Ne on tosi ärsyttäviä. Tämä ehkä tarvii lamppu, koska mulla ei periaatteessa ole lamppua. Joo. Missä on seuraava? Joo. Tässä kannattaa hakea näitä juomia, koska jos se tulee, niin sun tarvitsee juosta täysin. Kulkee tällaisissa isoissa putkissa tai tällaisissa maassa. Joo, just tämmöisistä. Sieltä tulee. Ja se on kuningatar. Me päästään tohon asti, niin tarvitsee aina mennä kauas lajitaan. Katsotaan. Ja me pääsee mun mielestä tohon reppiin asti.